YouTube-osaamismerkki liittyy luonnollisesti YouTube-videopalvelun käyttöön. Tiju, mihin eri kohtiin tuossa viitekehyksessä sijoittasit YouTube-merkin? No, sijoittaisin ainakin digitaalisiin resursseihin. Ja tässähän on kyse soittolistojen tekemisestä, joko omasta aineistosta tai sitten muiden tekemistä videoista jakopalvelussa. Ja tästä merkistä nyt lukee YouTube, mutta on lukuisia muitakin erilaisia suoratoistopalveluita, joista voi sitten koota soittolistoja. Ja tämä on niin kuin yleistynyt opettajan työssä. Opettajat löytävät nopeasti opetusmateriaalia eri tarkoituksiin, ja myös optiot ovat monipuolisia, eli voi tehdä myös privaatteja soittolistoja julkisten lisäksi. Eli tämä jakamisen kulttuuri on nyt kyllä jalkautunut tosi hyvin opetusmaailmaan. Joo, ja miksi tosiaan meillä on tässä YouTube, eikä vaikka sitten se oman organisaation stream-kanava tai kenties voi olla joku videopalvelu käytössäkin omalla oppilaitoksella. Totta kai niitä voi käyttää samalla tavalla kuin YouTubea, mutta koska YouTube on niin yleinen, se on maailman toisiksi suosituin hakupalvelu, että se on Googlen jälkeen suosituin hakupalvelu, ja jos sieltä ei löydy vaikka suomen kielellä teidän omasta ammatillista alasta jotakin, niin se on luonnollisesti aika huonoa näkyvyyttä sille omalle alalle. Ihmiset yleensä olettaa, että YouTubesta varmaan löytyy mun alan opiskelusta jotain tai ehkä opasvideoita jostain mun alan toiminnasta. Ja jakamisen kulttuuria liittyy sekin, että me ammatillisena opettajana tietenkin halutaan olla ylpeitä, että meidän ala myös näkyy positiivisessa valossa tuolla julkisessa verkossa. Ja tekisi mieli kannustaa kaikkia opettajia, että jos te teette edes semmoista kohtuullisen toimivaa videomateriaalia joko oman alanne opetuskäyttöön tai opasvideoita tai ehkä tämmöisiä jopa koulun toimintaan liittyviä imagoon tai hakemiseen liittyviä videoita, niin jakakaa rohkeasti niitä. Sieltä monelle opiskelijalle tai hakemista miettivälle opiskelijalle siitä voi olla hyvin paljon hyötyä, että se ala näyttäytyy verkossa. Neitä ei tosiaan tarvitse olla aina edes itse tekemiä videoita, vaan niin kuin Tiju tuossa sanoi, niin te voitte olla niin kuin kuratoimassa semmoisia hyviä soittolistoja omaan alaanne liittyvistä hyvistä videoista ja jakaa vaikka sellaisia eteenpäin sosiaalisessa mediassa tai verkkosivuilla. Tai vaikka opintojaksoon liittyen. Tiju, paljonko olet jakanut videoita YouTubeen? Onko kymmeniä vai satoja? No sanoisin, että satoja. Siinä alkaa olla jo.